Yli. Vaihto 1-0. Kaksi nolla. Vaihto 1-2. Tasan 2. Kolme, kaksi. Väärin. Vaihto. Tasan 3. Vaihto 4-3. Vaihto tasan 4. Vaihto 5-4. Kuusi, neljä. Vaihto 5-6. Vaihto 7-5. Kahdeksan, viisi. Kahdeksan, viisi. Let, 8-5. Vaihto 6-8. Yhdeksän, 6. Kymmenen, kuusi, eräpallo. Erä Määttänen, 11-6, 1,5 minuuttia.
15 sekuntia. Kenttä yksi aika. Määttänen Reinilä. Määttänen johtaa erin 1-0. Toinen erä. Määttänen syöttää 0-0. Yksi, nolla. Kaksi, nolla. Vaihto 1-2. Vaihto 3-1. Neljä, yksi. Let. 4-1. Viisi, yksi. Kuusi, yksi. Seitsemän, yksi. Kahdeksan, yksi. Vaihto 2-8. Vaihto 9-2. Kymmenen, kaksi, eräpallo. Erä Määttänen 11-2. Puolitoista minuuttia.
Kolmas erä. Ottelu Anssi Määttänen, Jaakko Reinilä. Määttänen johtaa erin 2-0 ja syöttää 0-0. Vaihto 1-0. Vaihto tasan 1. Vaihto 2-1. Vaihto tasan 2. Kolme, kaksi. Neljä, kaksi. Vaihto, 3-4. Vaihto 5-3. Väärin 6-3. Seitsemän 3. Väärin 8-3. Yhdeksän 3. Väärin vaihto 4-9. Viisi, 9. Kuusi, 9. Vaihto, 10-6, ottelupallo. Erä Määttänen 11-6 ja ottelu